and I'm getting it. Como la mo lingerie. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. I'm 100 and I'm getting it. Como la mo lingerie. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. No niin, morjes. My Day-video oli pyydetty Instagramissa. Ja ajattelin kuvaa semmosen. Mä oon tossa aamulla 6.30 herännyt. Käynyt puntilla. Nyt pitäis aamupala syödä. Tässä pitäis vähän noita aamuvideoita siirretään jo koneelle. Niin saas katsottu ne läpi. Ja ei mene ihan yö myöhään, kun kello olisi varttiin vaille 9. Tällä hetkellä 11 pitäisi autoon lähteä peseen. Sitten mennään järven päähän kuvaamaan sen jälkeen. Ja mikä tässä aamu on sen ihmeellisempää. Ruvetaan kohta pakkaa kamoa, kun ollaan aamupala syöty. Ja katsotaan, mitä tänään keksitään. Tervetuloa mun My Day-videoon. Hei, sen. Kaikki tehtaan vakiot pitää pilata. Käydään hakemaan Skodaa. Madalusjuosta, ootko innoissa? Vittu, saa nähdä. Mennään kattoo, minkälainen Skodasta tuli madallettissa. Noniin, miltä nyt tuntuu tuningmiehenä ollut? Juhlaa. Taas on yksi tehtaan vakio pilattua madallettia. Takavalot ja kaikki tummennettu. Seuraavaksi vanteet sitten. Niin, pitäis hommaa. Niin. Kiitos.
No niin, nyt pitäisi sitten tää lähteä peseen. No saatana likainen. Kuljettaja saapuu. Pääset säkin mua eteenpäin. Lähdetään peseen autoon ja sitten sen jälkeen järvenpää kuvaamaan. Nyt mulla olisi taas puhdas auto. Täällä oltas. Järven pääs. Skandikin katolla. Saas kuvaa. Autoista on video täällä. Ei onneks ketään. Yksi saatana paska-auto siellä järvessä tiellä. Aurinko paistaa. Vähän tuulee. Aika hyvä keli. Kuljettaja. Ei pysty itse kuvaamaan samaan aikaan kuin ajaa autoa. Kuvattu turvalliset, halo. Terveelliset fitness-elät. Mm, pataattiraskalaisia. Otitko? Joo joo. Otin normaali. Ihan piru. No niin, nyt olisi videot kuvattu, My Day kuvattu, kaikki kuvattu. Ensimmäinen My Day YouTubeen. Jos näitä jaksaa porukka katsoa, niin voisi tehdä jopa lisää näitä. Ehkä jotain drifting-hommia vaikka seuraava. Jos tykkäsit, niin kommentoi, tykkää, seuraa, laita kanavaa, kommenttia YouTubeen ja tilaa kanava myös. Laitetaan lisää videot, kyllä sinne jotain muut tulee ainakin, jos ei muuta, niin autovideot tulee aina. Mä rupean editoimaan tätä videoa, sitten mä rupean striimaamaan 9 aikaa illalla twitch.tv kautta Petju, sieltä löytää, voi seuraa striimiä, tulla höpöttelee sinne. Palataan seuraavan videon merkeissä. Se on moro.